Huomaatte sellaisen asian myöskin, että tämä on vielä joitakin asioita kesken. No, se ei ole kyllä niiden henkilöiden vika, jotka, eikä kenenkään se ihmeemmin vika, ketkä täällä nyt tällä hetkellä tekevät työtä. He tekevät hillittömästi työtä ja pistävät tätä kuntoon. Kiireellisimmät asiat laitetaan kuntoon tässä lähipäivinä. Huonekaluja tulee luokkiin lisää. Ja sitten niin sellaiset, jotka asiat eivät ole niin kiireellisiä, niin ne on sovittu laitettavaksi kuntoon syyslomalla vasta. Eli älkää hermostuko siihen, että jos jotakin on vielä tässä kesken. Kiireellisimmät hoidetaan ja vähemmän kiireelliset sitten niin syyslomalla, kun me ollaan täältä pois. Digillä. Digidyy. Ei mikään näköislehti.